Vasta 365. Eli ei paljon mitään. Toi saa kyllä nyt nopeasti käydä. Se on niin nätisti ollut koko päivän autossa. Palkinto sille, se pääsee koirapuistoon. Tyhjää koirapuistoa. Odotan vaan. Häh? Noni. Just. Tää koiralla vähän niinku palkki. Tänne. Hei, keskity. Noni. Papa. Kohta saa semmosia munaraivareita, kun se alkaa juokse. Ollu vittu kunnon häslinkipäivä tänne. Lukee sähköpostit. Koira lukee eka sähköpostit. Ketä täällä käyn? Ei ole yhtään juoksuttajaa täällä. Antahan se nyt vähän aikaa tossa pörreen. Pääsee kauppaan, sekin rauhoittaa. Eikö se ole ärsyttävää viikinää, mitä tossa kuuluu tuolta koiralta? Semmosta viittaa, kun se tietää minne se pääsee. Sitten sillä on tommonen. Tässä on kuule käyty vaikka missä tänään. Ehitty käydä. Ja tehdä. Ollaan jo pikkuhiljaa kotiin päin menossa. Pikkuhiljaa. Vielä pitäis kaupassa käydä. Vielä pitäis kaupas käydä ja ei muuta mut kuin näkkileipä. Näkkäriäille vaan ikkaa. No ei kauhea kauas kyllä tommoset vikinä. Joo, tässä ohi menen. Nyt tultiin käymään tässä. Se on ollut koko moro. Koko aamun messissä ja kaikkea ehditty puuhastella tänään. Niin sitten kun se tiesi, että tänne päin ajettiin, niin vittu, että tätä porttia ei osata avata ikinä. Mummelit saatan. No niin. Ei oo helppoa, ei. Tuot se tulee vittu täysin, nyt se menee. Sillä on niin paljon nuuskittavaa täällä taas. Ihan jäätävän hälkä. Mennään se hernekeitto syömään, mikä eilen laitettiin jo kypsy. Millähän mä muistan se näkkäri ostaa tosta kaupasta. Näkkäri. Täytyy hokea sitä, niin sit se jää päähän. Näkkäri.
kova homma. Tuli tänään rähinä, tuli yhdessä paikkaa, niin siellä oli semmoinen pieni haski, se oli 3-vuotias uros. Niillä sattui nokat vastakkain tulee. Ei mäkkäri. Niin tuli aikamoinen rähinä. Onneksi ei mitään sattunut. Mitsähän muuta täällä on lähin mäkkäri. Taitaa olla 60 kilsaa lähimpää. Näkkärin fitness tortti.